No niin, nyt on käyty kurssit taas ja uusi viikko ja uudet kujeilut. Eväskassi takaronttiin ja on the road. Peltoritkin on näkyy autossa jo valmiina. Jäänyt viime viikon. Piip, mikähän vikakoodi se oli. Jarruvalo. Klockan är 15.23. Elikkä yökvuoro ja siellä on junapuskurin kuusi tukkikuorma mulla tuota päällänsä ja josta sieltä olipa jyhkää tuota klapikuorma yksiakselisessä kärryssä. Oliko siinä kaksi vaan kolme säkkiä? Melko lintassa näkyy kulku. Niin jossain rannikolla, missä eli onkaan, niin sieltä havupuitu ja sitten ajella tuossa tehtahalle. Semmonen on niinku agenda tälle päivälle. Siinäpä tuli kolme päivää istuttua kurssilla. P, la ja ma. Niin nyt on niinku 5/5. Ei ole arvosana, mutta 5/5 on kurssit nyt käytynä ninnan nunna. Ehkä siinä, katsellaanhan mitä tässä keksii äimistellen. Keli on kyllä ihmeen hyvä. Viikonloppu kyllä oli niin epämääräinen ilmasto, että vettä tuli oikeastaan koko viikonloppu. Hirmunen on tuuli. Puistattiko piru kerjäläistä tuossa tullessa? Ja kahta, että onko tänä käännet joku kääntämässä. Minä en tiedä mitä se oikein remonttia tekevät tehtaalla, kun ne oli niin pirusti henkilöautoja tuossa kentällä. Ja ne saapi linkuttamalla ympäri, vaan että onko tämä sitten semmonen paikka, että täällä pystyy kääntämään. Vähän niinkin näyttäisi, että täällä olisi käännyt joku ajan. Olen täällä joku kääntänyt, mutta jälkistä päätellen. Ei oo sen kummempi mahtaa kääntää täällä. On kauhia tuuli. Hyi, 20 näytti lämmin. Meinaa pikkupaikkaa ja heilutella tämmönen tuuli. Suu aukaisee väärässä kohtaa, niin en mennä henkeä saa. Kyllä oli tuolla tuolla, kun ne Kaaliksen tietä korjaavat tuolla Hietaniemestä, kun lähettää. Olivat niitä vahvikeverkkoja laittaneet, kun ne laittaa siihen. Missä se mulla tämä? Siihen murskeen päälle laittaneet niitä verkkoja. Onko ne, että mitä se on se silmän koko? 100x100 milliä, vaan onko se isompi koko. Ja sitten semmoista, no varmaan tämmöistä kettingin vahvuutta. Oli niinku se ainesvahvuus siinä. Oikein oli semmoista, että ei mulla ole jouset alhaalla. Mitä se valehteli tuti ruut? Nyt. Varmaan semmoista tavaraa, että se menee rattaasta läpi, jos siellä yksikäs säijät töröttää pystyssä. Ja se kävi kaikkein hullunta, kun ne etukätteen sitä levittelivät sinne kovaa kivikovalle murskeelle sitä, jyräytylle murskeelle sitä verkkoa, niin sehän oikein on otillaan siinä. Viime vuonna oli sama homma, niin just tuossa muuan kollega tuli vastaan, niin se sanoi, että viime vuonna meni yksi ratas samanlaisessa tilanteessa. Oho, hirveä tuuli! Moikka! Joo, nyt on tosiaan käyty pätevyydet. Tulis vaan vahtaa olla niin tiukassa tulee viimeisenä. Varata se aika heti, kun ne tulee vaan Minä en tiedä, missä se on tuossa. Katohan, mulla on mikrofonikin lähtenyt.
Kiinaan asti. Niin tota... Että missä se on lähin tuo? Tuo... Ajo on varmaan konttori, kun se on varmaan Kemmiin täytyy lähteä, kun... Kahtoon niin Ylitorniolla... Onko siinä pölyä tässä pinnalla? Ei siis. Niin tota... Tuot. Kemissä varmaan pitää lähteä tekemään se työlupahakemus. Ylitorniolla se näytti, että... Tilapäisesti suljettu, vaan mitä siinä lukisi. Perjantaina, mikähän se... Oho! Mikähän oli perjantaina, minkä minä kävin sen kurssin, en edes muistakin. Tullut seurattua. Lauantaina oli kuitenkin asiakaspalvelu ja tänään oli sitten ajoja lepoajat ja sidontajutska. Sitä itse asiassa muuten saa, miten se oli se viestihomma, se tuli se siinä kuitin yhteydessä, niin 50% alennuksen saapi, jos antaa alennuskoodit. Minä en tiedä, kuinka pitkään se oli voimassa. Jos, niin, 50% alennuksen saapi sillä koodilla. Muistaakseni. Minä vielä tarkistan sen, jos se on niin minä saatan laittaa tuohon kommentteihin. Ja sitten, että pitikö se paikkaansa. Niin siinä on jollekin, joka tarvii kurssipäiviä, niin on se eteenpäin, kun saa 50% pois. 100% paukku muuten. Ei ole tosiaan mikään kaupallinen yhteistyö valitettavasti, kun se tuli vaan ihan tuota sähköpostissa kuitin mukana se viesti siinä alla. Pystyy sen linkin lähettämään. Mä oon kauemmas yrittää laittaa nuo aikaisemmat purkuvaan tuossa, niin kun oli pikkusen liian lähellä. Se oli vaan toivomus, että mahdollisimman kauas tuonne. Laittoi niin soppi sillä materiaalivehkeellä tähän rallin pareen. Se on viimeinen viikko kelekan omistajana. Katsotin ensi pyhänä tulla hakemaan tuota. Alaako pitääkö ne sukset ostaa talaveksi? Alkaa ihan manuaalisesti liikkumaan lumeen päin. Ei kyllä hullumpi vaihtoehto oo. Nyt tää on niinkö maanantaihan nyt. Mikähän monesko se on se päivä tän? Onko se 26. päivä? Tänään on alettu tuota painamaan niitä tilattuja kamppeita. Ja... Eiköhän nyt loppuviikolla ala liikkumaan sitten. Ne on niinku orningissa, eli tulovaa. Virumahti jää mulla vähän liian kauas tämä aato. No, eipä siihen haittaa se pikku kolo jää pitu. Niin, ja viikonloppuna oli riftinkin homma. Oli melko... Tääkö tuon vähän panna tukijalakoja maahan, tämä tuttu. Rynkittä, niin. Oli kyllä henkeä salapova viikonloppu ainakin heinosfaneilla, kun ei vetket ei meinannut alkaa pelaa. Perjantaina lajittelussa niin kytkin rupesi värkkäämään, eli se ei niinkö irrottanut kytkiä. No se, siihen ei niinkö löytynyt mitään selvyyttä, ne ei alkanut sitä aukaisemman, kun sitten moottori käyttää pois. Mä ne sitten vähän niinkö sillä rattaan polttoboksissa oli kävivät vähän niinkö kytkin pommia antamassa ja niin se oli alkanut pelaamatta, kun oli joku laakeri vissiin jonkun akselin ympärillä hirttänyt kiinni tai jotta, niin se kuitenkin pääsi ajaamaan, että saa jonkunlaiset pisteet, niin tuli se kuitenkin kahdeksanneksi sitten siinä lajitteluajossa perjantaina. Niin, ja se oli vielä turboremmejähän se söi, joo, se ilmeisesti oli. Kiristin pyörä oli vähän kulunut, niin sitä hiovat silläämmäksi, että se ei syö sitä remmiä. Montako 3-4 remmiä, kun sillä meni ennen sitä lajitteluajia.
viimeinen remmi oli paikallaan, niin se ei kesti kuitenkin hiovat ne rullat sieltä. No lauantaina se sitten mitä siinä oli kaikkea, nestevuotoa ja mitä niitä kaikkea oli siinä autossa. Ei mitään, nehän pääsi pääsi kilpailemaan ja no siinähän James Dean ja tuo McKeever tipahti jo heti eka kierran kolmikakkosessa. Oho, miten se tuo? Liian pitkälle laitettu puukkohan, ei vääntänyt mitään. Näytti niin tasaiselta niin. Tääkin on kaiken varalta niin vettä tuo. Oho. Puristaa tuota kassaa. Ei vähän väänny rauhattu. Ja no kiinni. Niin ne kaksi tipahti tosiaan. Diini oli sarjanjohtaja ja McKeeveri kolmantena, niin sehän Heinonen pääsi nyt, kun se voitti tuota tuon kisan, niin hän pääsi mitä 75 pisteen etumatkaan sille tuli ennen päätöskilpailua, niin se on nyt on lähempänä jos koskaan niin Euroopan mestaruus, tai ei se vissiin virallinen Euroopan mestaruus titteli oo, mutta sanoo sanotaan, että Euroopan mestaruus, kun ei sitä ole muuta tasoista sarjaa täällä olemassa. Se on nyt lähempänä kuin koskaan. Passaa lähteä Puolan reissulle, kun ollaan sarjakäreissä. Miten on liukupalaa karannut tuolta? Mistähän välistä tuo lähti tuon liukupalaa? Onko se tuosta kakkostolokosta? Oo, meneekö varmasti. Mitenhän se pääsi sieltä pois? Joo, katsotaan. Tää pitää laittaa takaa. Perkele, se syöpi niin äkkiä tuo rungo. Tää runko ei, niin tuo pangon pohja syöpi niin saatana äkkiä. Ja minä en tiedä miten se tässä on. Se pitäisi, onko se tässä sillä lukkopuntilla vai onko se ilman tässä S10? En ole kahtanut, onko se ihan niin sanotusti miten se on kelluvana siellä, että se vaan on. Se vaan on siinä. No. Eipä lähetä omikseen. Pyöriskentelee. Niin, tuo. No, liukupala tosiaan, niin sehän on. Onkohan se semmosia oman pykäliä takana tosiaan siinä, että se tuota... ei ole tarvitse puimistelemaan tai kahdella kooralla. Niin, onko se vaan tulla välissä vai miten se... Se on hyvä vähän ennakkoon visioja ja niin pystyy varautumaan siihen. Pitää tulemaan pitää. Tää käy meillä porukalla kahtomassa. Porukalla kahtomassa, että mistä se on tippunut. Tää ei se tippunut, on vaan se luistanut vaan pois paikalla. Menikö se tuossa sitä äskettäin, kun se nojasi tuohon kallisti tuota loppa, kun minä tuota liuvutin. Se saattaa siinäkin olla mennynnä, niin on aivan kun on vielä kumppua pois päältä, kun se saattaa tarvita. Kuvataan ensin nuo roskat pois, ennen kuin aletaan. Sehän lähtee ihan itseksi. Omikseen lähtee lentelemään. Mistä se on? Tuoltahan se on, niin tuoltahan se on lähtenyt tuolta. Se vissiin sen verran kallisti äskettäin tuota. Ei siinä ole lukitusta, se vaan on ihan vappaana on siinä. Pitää päättää tuosta 30 hylsyä. Eiku, joo 30. Pyöräytellä auki se. Metallitankohan se pitää olla matkassa.
on järkyttävää tuu. Todennäköisesti tietenkin, jos menis tuohon tuon junavaunun taakse. Parkki vaan sitten on varjossa ja jäätyy. Kummin päähän tämä on. Katsotaanpa miten äijänkään. Voi vittu mikä tuu. Eikö minä tehdä se pyörin läpi? No! Eikö tuo noin? Katsotaan auttaako tämä mitta. Eihän se auta tästä välistä, kun se on tuossa tuo jengä. Menisikö tuo piruiko kangella nostaa? Eihän se, kun se on levinnyt tuo kangen nokka. Tää melkein liuvut siirtää taakse ja mullahan on kaukosääji, niin minä tuot kouralla nostan tuote. Missä se on liukupallo? Menneeköhän se sinne väliin? Näin päin on. Eikö minkälainen siinä on vastettu? Pitääkö se yrittää tältä päästä laittaa? Oho, helapur. No nyt se löysäsi väärinpäin päin. Otetaan kun kunnolla kiinni. Pitäisikö te jostain välistä sinne? Mistä välistä se meni? Ja minkälainen siinä on? Miten se pääsi edes tuolta tulemaan pohjaan? Annapa sammuksia. Mikä se nyt se? Otetaanpa tuo kaukosäri pois. Miten tämä niin täältä on päässyt pois, kun tämä on näin jäti laittaa paikalla? Mennäänpä toiselle puolelle. Lyyvät tuota sisäänpä. Oho. Perri. Nyt se on siellä vähän.
Voi helvetti tätä tuu. Jännitys pois. Nythän se on siellä. Joo. Kun siinä on tässä on tämmönen helema ja sama on tuolla sivussa. Näitä kun laittaa, niin ei ikinä sormia mihinkään, mihin se voi jäädä väliin. Ennemmin jolla puukepillä hakata tai jotta, mutta ei mihinkään tänne näin niin kuin sormi. Väliin tähän se voi tunkea, mutta sitten tuot hakata jollain paikalla. Se on vielä se räikkämunat toisella puolella. Se varmaan tuossa lähti tosiaan, kun se vastasi se tukki tänne, mihin se otti kiinni. Niin se näin kallisti ja sitten kuiva tuon rungon päälle, niin se tavallaan niinkö... Se vaan tökkäsi tuo palaa tuohon runkoon ja luisti tuolta alta pois. Tätä pankon työnsi pois sen päältä tuosta. No, mutta on se nyt tuota. Oho! Noin. Takaisin kyytilässä. No. Siihen. Tää vielä kuitti käy muuten mulla hakkeet on. Talopat saavi olla semmosena, niitä nyt ei tarvitse siirrellä niin kauas en mettu. No melkein takanahan ne jo olikin tuossa. Tää on mulla nyt kaikki. Auton kettingit on vielä maassa. Tähän on tänne maalan. Ja onko ne tuohon maalannut rajaa, että ei saa tuota... Tuon pitemmälle nyt laittaa. En tiedä, kun saapiko mitään selvää tässä videosta, kun tämmönen tuuli. Pitäisikö ne käydä tuolla perällä kääntä kokkele? Onko se helpompi tuolla linkuttaa kuin sitten tuolla? Missä noita henkilövaunuja on parkissa? Pehmeä se ei ainakaan oo. Muistakaapa sitten tämä, kun minä tuota vanteen laitan ja myöten on tuossa kentässäkin. Tämä ei olisi iso homma tähän tehdä tuota. Menepä nyt ykkönempiä. Miltä tämä näyttää tämä maaperä tältä kun kahtoo yle? Tämä on ihan niinkö joku hyvänlaatuinen kääntöpaikka. Ja nämä oikeastaan sen. Sen kummempi on. No. Nyt se kääntyi liikaa. Liian linkkuun meni. Katsotaanpa tuolta vielä. Joko se siitä kääntyi? Tuo se on, että se ei löysytä. Vai. Kolmosakseli ylös, niin se ei kaiva tuota paljon nopeammin kuin sitä tuonne perrutta ja vieroja veivat. Joo, semmonen oli korjausoperaatio. No se on maana, mutta joo, ei kannata alkaa tässä nyt piruja maalaamaan seinille, että tuuri on vasta alakannassa.
Nyt tää meni maisema sen näköiseksi, että ei varmaan tarvi jatkaa ennen. Ei helvettiä täällä oo. On täällä vissiin henkilöautolla. Onko siinä ollut ylitien lippunauhakin tässä, että ei saa ajaa? Joo, ei. Sen näköinen turvepenkka on tuossa, että en ihan pikkukummassa lähde kyllä kokkeen. Musta näkyy tuosta louheen läpi. Musta kuntta näkyy läpi, niin ei. Sitten pyöräytetään tässä. Tääkö se on johtajien keksipaketista yksi keksi? No niin, nytpä on tuota pisketti kahvit siemasta. No tää nyt melkein kun mä jeissä on tässä, niin etulaijosta pinnaa ottava. No. Tää meni pään persettä tämä auton asettelu taas tähän. Katsotaan, onhan se pysynyt tuo. Liukupala-alainen tus. Sillä on haettu, vaikka sit ois jättänyt pois, että jos nyt alkanut sitä laittamaan tuota. No perkele. Kun siinähän ei tuossa ole mitään rasitusta. Rasitusta ei ole tuolla tolopalla niinkään. Sitä on tyhjänä aina liikutetaan, että se liikkuu aina tyhjänä. Mutta kun se siinä läpäyttää, niin tyhjää noita väänellä noita lappuja tuolta, noita kiinnikkeitä, kun ne on. Kun ne kerran on tuota tähän asti pysyneet tuota suorana ja ehjänä. Tyhjää niitä nyt tahallaan alkaa. Mitenpäin se oli se tuuli täällä? Oho. Tuo on kyllä pikkusen liian taaksettu. Kooralla. Ei muuta kuin kyyttiin vaan. Tästä onko 2-30? Mitä tästä oli ajoa? En edes kahtonut. Karkeasti. Katoohan minkälainen haarikas siellä on. No, pyörippä nyt oikeaan suuntaan. Ei kun väärään suuntaan pyörä. Nyt se meni oikeaan rakkoon. Pikkusen tuuksahtaa semmoselle ummehtuneelle nämä. Puun on aina vanha, niin nämä on sen näköisiä, että tuu. Kereneet tuota märkiintyä tässä. Loppuviikosta tulee uutta tuota kalustoa tähän videotuotantoon. Tilasin tuota uutta kameraa, kun vanhan rikkoontuneen tilaa. Sen käyttö pitää opetella tuota. Ennen kuin tuota alkaa tekemään, se tulee muuten hauskoja videoita. Thank you.
Noukat lähtee kohta nuo koivut tuosta tiellä, josta irti tuulee niin valtavasti. No, kylläkään minä tuota noin ottamaan, kun mulle tuli tosiaan. Näkövirhe. Oliko se sitten niin kaikki näät mennyt jo pilalle, kun ei sen vertaa näe, että milloin se on kärrynkeula oikealla kohtaa. Joo, niistä silmälasihommasta tosiaan. Siitähän se tuli paljon kommentointia edellisellä videolla. Niin oliko se, no kuitenkin joku aikaisempi video. Niin, joo, en minä heti ensimmäisenä ole silmäleikkauksen lähössä, kun. Annaan totuutella ensin niin lasseihin, ja kun se on, vielä on, tilanne on semmonen, että minä niinkö sillaan pärjää ilman laseja. Se on nyt niinkö semmonen pehmyt laskeutuminen, että kun ei on niinkö pakko pitää koko aikaa niitä laseja päässä. Niin totuutella niin lasseihin ja tuota. Niin se ei ole semmonen shokki kuin esimerkiksi semmoselle, joka ei pärjäisi niin ilman laseja, että se joutuu niitä aina herreillä ollessa pitämään päässä. Mulla ei ole semmonen tilanne vielä. No, totta kai sinne joku haarikas sattuu silti tuohon nivuun päälle taas. No. Toi mun on vähän niinku järjestää se este. Noniin, nyt pysykääpä siinä. Otetaan vielä täältä tämmönen, missä suoria. Vaikka tuommoisia, että ei oo tuossa valtavia tuommoisia männyn latvoja on tuossa seuraavaksi lähellä. Eivät mene tuonne alimmaiseksi, nää reppii muuten tuota. Nuo ilmaletkuihin saattaa tämmöiset oksat ottaa kiinni. Ei pahdannut mitään tuo kouralli. Oho. No. Nää rupeisi nyt vaikeaksi. Pitääkö mennä välillä suoria hippuita kyllä? Painopuita. Tässä on vielä pakittamassa vähän alasta. Oho, nyt ei lähe niin kuin kunnolla. Nyt se lähtee.
No, mikä se on, kun ne on niin ristissä? Eikö se ole tuommoinen kauhea oksa? Lattomus tuossa, missä oksia on. Sehän on kuin tarranauha tuommoinen, nehän liiku mikkoon. Oho. Peruuko laitais tallipaakan josta, niin... Oma talli, kun se on niin pikkunen, vaan mulla olisi kyllä melko pieni se projektikin, mikä mulla olisi niin haaveissa. Mä oon katsellut noita Volkkarin lupoja, niitä pikkusia töttereitä. Siinä on semmonen kunnon kyläao. Ja voin nyt ajaa vaikka matkaa, enää ei mittaa, se on 4 litraa, mitä tuolla kun lukki 4 litraa 100 litraa. Niin, tekisi mieli semmonen pikku projekti ottaa vähän laittaa tuota leveämpää kaarta ja vannetta ja niistä saapi piruusiistin näköisiä aaltoja niistä luposta. Ne ei paljon maksa, se on tuolla semmoisen hyviä kahtoa, niin tai hyvin, ne on kaikki oikeastaan samaan verran ajettuja, mutta niissä hinta vaihtelee vain tuota 20 ja 45 000 ruudun välillä. Minä ajattelin, että tuon laittaa tuota. Se ei kyllä iso auto ole, sehän tuota... Siihen pystyisi omassakin tallissa niin touhuamaan jotta varsin nyt kun kelekan saapi pois. Lumilinkoa pitää muualla. Sehän sopii melkein etteeseen jo semmonen auto. Oi. Semmonen se räyhäkkään näköinen semmonen, kun levittäs sitä vielä 10 senttiä puoleltaan kakkoskoppasen golfin kaaret siihen, taittaa siihenkin passata. Ostaa niinku pelkästään vaan ne irtokaaret, niin. Ja niitä vähän sujuuttaa niitä kaaria, niistä saa semmonen 10 senttiä niinku kaarta lisää. Ja olisi magian näköinen, pikku tötterö, joka on matala ja leveä. Ja sitten on 9x13 tuumaset tuota, kunnon huuloksella olevat vanteet siihen. Ois magia semmonen kruisailuauto. Herättäis varmasti huomiota. Jääkö yksi puu tuonne, kun ei? Ei jää. Katellun niitä tosi. Ne piru tuolla etelässä kaikki, mutta lähtee sieltä hakemaan. Oma hommansa lähtee ajamaan sen sieltä lentäjä. Menis katse tietenkin, kun lähtis. Eihän tuota nyt jatkuvasti tarvi laakata. Tukholman kuppeissa oli yksi tuota hyvässä kunnossa oleva. Oliko se? Eikö se oli pensa. 1,4 pensa, 75 heppari. Teho hirmun. 20 000 ruunua oli hinta siinä. Mitä sillä oli ajettu? 150 000 kyllä oli ajettu. Jotta touhu. Ei vaan tulisi aina mokkoon tuotu. No sehän nirisee ja narisee, kun ei tuttu.
peruta mennävä mustaksi hiljaa tai synkäksi. Siitä ei oteta tuota mutkapuuta matkaa. Kahahan mutka tänään. Sovi mihin. Niin se nari. Tuoko se nari se tuo yksi puu, kun sen tuota... Toloppaa vasten tuossa, se käy se kirskuttaa. Joo, kylläpä tota, tosiaan niin metsäteollisuus saapi nyt taas kylmää kyytiä, saatana se simpukkahomman takia. Kyllä minä ymmärrän sen, että ne on uha-alaisia ja muuta, mutta on liian iso on tehty mediajuttu siitä. Liian iso mediajuttu, joo. Perkele, kestä kun laittaa muuten näin korkein. Onko siinä tuossa? Joo, niin, joo, väärinhän se siinä mielessä on tehty, että jos se on vaste ohjeistusta tehty. En tiedä, kun eipä siitä... En ole niin tarkoin lukenut, että onko siihen se levinnyt se syy, että onko se omipäänsä ajanut siellä se kuski, vaan... Onko se käsketty ajaa siitä, vai mikä se on ollut se lopputulema, mutta on liian iso mediahuomio ollut kyllä saanut. Ja huonoa tuuriahan siinä, että se sattui olemaan se biologi siellä samaa aikaa siellä. Mutta ei hyvä oo tälle imagolle nytten tuo homma. En puolustele enkä syytä ketään, mutta tuota. Se on aina huono homma, kun meidän tuota alaa saapi negatiivista näkyvyyttä. Se on muuten niin ollaan niin liipasimen alla aina. Näissä luontojuttuissa. Nyt otetaan tuolta vänkkänä puumatka. Oho, hivaasusta ei oteta. Mikä se on se? Ei, kun se tipahti tuollainen liuskekivi, niin tipahti tuonne toisten kivien päälle. Siitäkö se kuuluu tuohon kivoon? Thank you.
No. Ei liian muu. Oi saata. Ei niin yltänyt kaikki. Thank you.
everything you want, but you can't have. Number one regret, no daybacks. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't want that. This might hurt, but that's just karma. Better take that. That's just karma. Don't play the part, play the victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming. Screaming, but I'm the one bleeding. You're the one that's selfish and critical, you could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn you, this might hurt. That's just karma. Better take that. Call it payback.